Toisena hyökkäjänä siellä vyöryy sitten Andrei Stas. Jubris, Stas saa kiekon itselleen. Jubris, Stas pitää hyvin kiekon halussaan ja lyö kiekon häkkiin. Andrei Stas on maalin tekijänä, kun pelataan 4-4 vastaan. Siinä vielä kertaalleen näette, kuinka Stas kaivaa kiekon Jubriksen kanssa. Jubris saanee siitä syöttöpinnan ja Andrei Stas 1-0 Valko-Venäjälle. Hossa. Nyt oli Hossalta hyvä näyte. Segura. Sinne heittäytyy eteen kaksikin Valko-Venäjän pelaajaa. Segura, loistava kääntö ja kiekko häkkiin. Niin se vain menee sinne, että Marcel Hossa pamauttaa tämän tilanteen päätteeksi Segeran loistavasta syötöstä pelin tasoihin. Sieltä vielä suoraan ja tyhjä maali odottaa. Ja Marcel Hossa, joka tällä kaudella pelasi Dynamo Riikassa, teki siellä komeat 45 tehopistettä. Tasoittaa ottelun 1-1. Siinä se kiekko odottelee. Täällä on jatkoaika pelattu, ei ratkaisua, joten rankkarilla lähdetään hakemaan ratkaisua. Ja Valko-Venäjän aloitteena Aliek Antonenko. Ensimmäinen rangaistuslaukaus Rastislav Stana maalillaan ja Antonengon kokemus tässä on kovaa valuuttaa. Näyttävästi ja komeasti tämä Venäjällä Balashikan joukkueessa pelaava kokenut pelaaja pistää kiekon häkkiin. Ensimmäinen Slovakian ampuja, hän on numero 14, Stefan Ružička, Moskovan Spartakin pelaaja. Tällä kyllä Spartakin kakkospistemies Andrei Messin. Hyvä peli, mutta se ei auta, koska Ružička napauttaa todella näyttävän rankkarin sisään. 1-1. Tässähän ammutaan ensin kolmella pelaajalla ja sen jälkeen sitten vaihdetaan järjestystä ja sitten saa ammutaan yksi kerrallaan. Ja sitten Grabowski. Rankkari on tiukka paikka aina pelailla. Grabowski tulee yllättävän sivusta ja sitten mikä oli Grabowskin näyte. Ja sillä pääsee suoraan top ykköseksi. Se on selvä asia. Olipa maaginen näyte. Sitten laitetaan Ladislava Nagy seuraavan tiukan paikan eteen. Nauttikaahan tästä vielä Mihail Grabowski. Täytyy sanoa, että siinä jos osoite ei ole selvillään, minne on menossa, niin nyt se on lopullisesti hukassa. Katsotaan nyt sitten. Tässä tutkitaan tilannetta vielä kuitenkin. Eli siinähän nyt on sellainen tilanne, että katsotaan, meneekö kiekko taaksepäin. Sitähän siinä tutkitaan vielä yläkantista. Se nyt näkee vielä paremmin. Eli siinähän pitää olla eteenpäin tapahtuvaa liikettä rankkarissa. Grabowski tulee tässä näin. Jaa. No, nyt antaa sitten taas viisaimpien tutkia. Ja sitten tapaus on tutkittu. Ja nyt katsotaan sitten. Tämä on erittäin tiukka paikka. Sitä on pitkään tutkittu. Ja ei maalia, ei maalia. Sitten Ladislav Nagy, eli tilanne on siis 1-1. Otetaan takaisin Grabowskin kehut. Nagy ja mene sinne liimaa tyylikkäästi. Onpa dramatiikkaa nyt tässä. Onpa dramatiikkaa. Grabowskin ilmiömäiset harhautukset eivät sitten tuottaneet tulosta ja Nagy vetää, mutta Messi torjuu, sitten mennään jo. Aleksei Galjusni on täällä jo menossa ja nyt vasta kuva tulee tänne. Galjusni eikä onnistu. Jan Lazak edelleenkin häkin suulla ja nyt on sitten Slovakialla mahdollisuus. Vielä kerran Galjusni. Ja täällä tutkitaan jälleen. Nyt tutkitaan ilmeisesti sitä, että onko siellä ollut Slovakian maali pois paikoiltaan tämän Kaljustin vedon aikana. Ei, kyllä se on nyt tutkittu myöskin. Eli asia on kunnossa. Sitä siellä käytiin tutkimassa. Onpa tässä nyt melkoista draamaa. Eli nyt tulee sitten Lubos Vartetsko vuoroon. Siellä kävivät Valko-Venäjän pelaajat kysymässä, että katsokaa, oliko maali paikoillaan. Mitä muuta epäselvää siinä ei ollut. Mutta Lubos Vartetsko joukkueen kapteeni. Luulajan pelaaja. Onko hän ratkaisemassa tämän ottelun Andrei Messin maalillaan? Vartetsko ja nostaa ohi maalin. Jännitys säilyy. Ja nyt ollaan sitten pudotuspelivaiheessa. Nyt ammutaan sitten vuoron perään. Vartetsko.
Ja tämä vaihtuu tämä järjestys myöskin niin, että nyt siis Slovakia aloittaa. Siinä vielä Bartetskon harhautukset. Rusiskan edellinen ratkaisu oli loistava veto, entä nyt sitten Messin. Ja torjuu. Nyt tulee selvät näytöt heti. Messin torjuu. Ja kuka on Valko-Venäjän laukoja? Hän on kokenut Alek Antonenko. Rusiska ei onnistu tekemään tästä ratkaisua, vaan Messin torjuu. Ja niinpä 37-vuotias Balashikan Alek Antonenko voisi ratkaista Valko-Venäjälle tässä 2 pistettä. Arvokkaat 2 pistettä. Edellinen ratkaisu oli kylmän jäätävä. Entä nyt sitten hitaasti ja rauhallisesti? Ja Alek Antonenko iskee Jan Lasakin ohi kiekon. Ja näin tämä draama on päättynyt. Tässä on ollut videotarkistuksia, hylättyjä rankkareita, mutta Valko-Venäjä vie äärimmäisen arvokkaat pisteet.